Joo, meillä on ollut tää kesä aika lailla melkoista haipakkaa tossa, että karsintojen jälkeen lähdettiin tonne Eurooppaan kisa- ja koulutusreissulle, että 4000 kilometriä ajamista ja Euroopan mestaruuskilpailut, Border Collie Classic, Pohjoismaiden mestaruuskilpailut ja 4. seminaareja, niin siinähän sitä on ollut melkoista haipakkaa ympäri Eurooppaa. Maajoukkueen leireillä on tietysti harjoiteltu agilityä, se on toki se pääasia leireillä, mutta esimerkiksi eilen ollaan käyty joukkueen kanssa melomassa tuolla merellä ja sitten tehdään vähän semmoisia ryhmäharjoituksia. Yhteishenkeä on tarkoitus nostattaa myös näiden leirien aikana. No, maajoukkueeseen valmistautumisessa niin oikeastaan ei ollut mitään erilaista, että ihan normaalit kisat ja nyt aion kisata tosi paljon. 2 leiriä, nyt ollaan toisella leirillä ja eka leiri oli PM-kisoja ennen. Ne on niinku erilaista, mutta periaatteessa ihan normaalia treenausta ja normaalia kisaamista. Maajoukkueen leirien suunnittelu on toki haastavaa, koska meillä on tosi taitavia agility-ohjaajia joukkueessa aina vuodesta riippumatta. Ja se, että siitä saataisiin semmoinen mielekäs kokonaisuus ja ne tavoitteet huomioon ottaen, mitä meidän täytyy tietysti taas joukkueen johdon kannalta ajatella tämän joukkueen yhteen hitsaamiseksi, niin on se aina haastavaa. Mutta tietysti, ja toki ottaa huomioon myös sen, että resurssit on rajalliset, aika ja myös taloudelliset resurssit on rajalliset, mutta parhaamme aina yritämme, että saataisiin vähän kaikkea. Maajoukkueleireillä keskitytään niiden kisatuomareiden ratoihin ja niiden erityispiirteisiin, mutta muuten vähän sitten jotain venyttelyä ja lämmittelyjuttuja. No, meidän osalta maajoukkueen leireillä oikeastaan on ehkä vieläkin edelleen mitä asioita meidän pitää vahvistaa. Ensimmäisen leirillä just huomasi, että keinua pitää edelleenkin työstää eteenpäin ja toisaalta just sitä, että pidetään se hyvä tsemppi ja hyvä fiilis, ettei lähdetä yliyrittämään ja pidetään kaiken kaikkiaan rentoote siinä tekemisessä. Ne on oikeastaan ollut, että se on ollut tosi kiva, että on ollut 2 hyvää valmentajaa, jotka on sitten on vahvistettu sitä omaa tekemistä, oman näköistä tekemistä. Meidän kesäkarsintojen jälkeen tietysti ensin oli vähän lomaa ja rentoutumista ja sitten sen jälkeen oikeastaan on lähdetty vahvistamaan edelleenkin niitä asioita, mitkä on ollut vähän haastavampia, eli esimerkiksi kontaktit edelleenkin vaatii työtä, kun juoksupuomi on semmoinen suht koht työllistävä projekti, niin sitä juoksupuomia on tietysti vahvistettu aika paljon ja tehty sitä, toisaalta samaan aikaan on tehty sit pysäytystä siinä rinnalla, keppijuttuja ja sitten on ruvennut vähän katselemaan noiden MM-tuomareiden ratoja, että minkä tyyppisiä asioita siellä on ja tänään niitä nyt tässä sitten on taas vähän testailtu, että mitä siellä olisi sitten vielä työstettävää tässä viimeisille viikoille. PM-kisojen jälkeen on tietysti mukavampi valmistautua MM-kisoihin, kun joukkue on saanut jo yhden matkan tehdä yhdessä ja olla porukassa kilpailemassa. Että on varmasti helpompi näin päin. Ennenhän oli niin päin, että PM oli vasta myöhään silloin loppuvuodesta, niin se oli vähän hassu järjestys. Mutta ei sillä tavalla mitään uutta maajoukkueen toimintatapoihin, koska ei meillä ole tässä aikaa eikä mahdollisuuksia muuta kuin tämä 1 leiri sitten ennen MM-kisoja kokoontua yhteen. Että ei se sillä tavalla mitään muuta, mutta hyvä, että se on näin päin. No, meidän osalta oikeastaan ulkomailla kisaaminen on suht koht tuttua. Eli tietysti eläinlääkäriasiat ja passit ja muut tällaiset pitää olla kunnossa. Hunni lentää matkustamossa, eli se on sitten sitä kassiharjoittelua ollut vähän enemmän. Mä oon reissannut aikaisemmin niin, että mä oon aina laittanut sen ruumaan, kun mulla on toinen koira kanssa ollut, jonka kanssa ne on lentänyt kimpassa samassa boksissa, niin se on vähän ollut tämmöinen, että niistä on lohtua toisilleen. Mutta nyt sitten, meidän suurin valmistautumisprojekti on ollut siis, että on naksuteltu sitä lentokassia ja siinä olemista ja siellä sitten kuitenkin se on aika ahdas kuitenkin, että siellä pitää olla aika tiiviissä kompaktissa paketissa, niin sitä. No, itse en ole valmistautunut mitenkään erityisesti. Lentämistäkään en millään tavalla harjoitellut, että ennen PM:ää kävin just lentoaamuna hakemassa häkin kaverilta ja kyllä se ihan hyvin meni.
No kyllä mulle henkilökohtaisesti MM-kisat on aina ollut niin kuin se tapahtuma, johon on niin kuin kauden päätähtäin on aina sinne, että ensin tietysti päästä joukkueeseen, että Suomen taso on tietysti aivan loistava agilitissä kaikissa luokissa ja joukkueeseen pääseminen ei todellakaan ole mikään itsestäänselvyys, että ensin tähtäin on tietysti se, että yrittää päästä ja tehdä parhaansa, että pääsisi joukkueeseen ja sen jälkeen niin kuin mulle ja Zenille aina MM-kisat on ollut niin kuin se kisa, missä me halutaan menestyä ja halutaan näyttää maailmalle vähän suomalaista agility-osaamista ja ne on aina ollut niin kuin loistava tilaisuus. Mä oon aina tykännyt niin kuin todella paljon. Et sitä varten oikeastaan, että niille estradeille pääsee, on etuoikeutettu esiintymä siellä, niin se on se, mitä varten jaksaa sitten talven pimeät kuukaudet painaa hommia. Ja sen on aina ollut kans tosi kiva koira niin kuin siinä mielessä, että mulla on semmoinen vakaa usko siitä, että se kans aistii sen tilanteen, että sitten kun mennään ikään kuin isoon kehään ja isojen yleisöjen eteen, niin sen on yleensä aina parhaimmillaan siellä ja on ollut aivan loistava koira kisata ja niin tänäkin vuonna sitten odotellaan jo innolla, että päästäisiin irti ja valitettavaa nyt on, että sen on 9,5-vuotias tällä hetkellä ja tulee olemaan sen viimeiset arvokisat niin kuin ulkomailla, että ensi vuonna kuitenkin sitten, jos ajattelisi, niin koira on sitten yli 10-vuotias, niin ei varmasti vauhti enää sillä tavalla riitä ja pitää tietysti alkaa ajatella vähän koiran eläkepäiviä ja muuta, että saataisiin terveenä vietellä vielä nekin, mutta tulevia kisoja niin innolla odotellaan ja toivotaan tietysti, että joukkueilla ja yksilöillä menisi kaikilla hyvin. No toivon, että pystyisin tekemään omat suoritukset MM-kisoissa, että tiedän, että pää on pahin vihollinen ja jos oman pään saa pidettyä kunnossa, niin mahdollisuus on vaikka mihin. No MM-ihan ollaan lähdössä tietenkin niin kuin erittäin hyvällä mielellä, siis ihan supersiistiä päästä. Eihän niin kuin, siis sehän on koko se niin kuin agility-uran kulminaatiopiste, että sitä on aina niin kuin haaveiltu, että sinne joskus pääsisi ja nythän se on niin kuin ihan loistavaa, päästään kokeilemaan sitten maailman parhaita vastaan tai haastavaan sitten ja näyttää omaa osaamista, niin onhan se ihan mahtavaa päästä. No totta kai odotukset on tässä hetkessä korkealla, että hyvältä näyttää joukkueen osalta, treenit on sujuneet hyvin ja kaikki on kunnossa, että totta kai me lähdetään sinne edelleenkin Ranskan kanssa taistelemaan siitä, että kuka on maailman paras agility-maa.